sitten, kun tulee tuuli, niin mitä siihen veden pintaan silloin ilmestyy? Aaltoja. Sitten tulee aallilla treena. Se on ihan mukava, jos näin kesähelteellä vähän tuuli puhaltaa leppoisasti ja ei ole niin kuumaksi. Tuota on pientä tuulta ja ne aallotkin ihan kivasti siellä keinuttaa veneettä. No mitäs sitten, jos se tuuli yltyy kovasti, niin miten niille aalloille käy? Netkö isoneen kasvaa?